tunnettu tapahtuma. Se on siis kansainvälinen opiskelijoiden mestaruuskilpailu ja ne on hyvinkin isot kisat. Siellä oli stadion täynnä Kiinassa yleisöä ja Urho Kujanpää onnistui erinomaisesti ja kaksi muuta mitalia Suomen yleisurheilujoukkue sieltä sai. Topias Laine keihässä pronssia ja Venla Pulkkanen korkeudessa pronssia. Teki siellä ennätyksensä taas meidän korkeushyppykomeetta 188 ja hänkin on täällä stadionilla paikalla. Tullut tänne, vaikkei tänään urheile, mutta tullut kuitenkin kannustamaan muita. Kyllä. Se täytyy tosiaan sanoa, että puhekielessä, suomen kielessä arvokisat, ulkoratojen EM ja MM ja olympiakisat näin nyrkkisääntönä, mutta muitakin siis on tarjolla. Alexandra Bell on yksi mielenkiintoisimmista juoksijoista tähän 800 metrin naisten kilpailuun, jossa nähdään tosi kovia suomalaisia ja tosi kovia kyydittäjiä. Vai ovatko sitten ne kyydissä, kun nämä naiset lähtevät painamaan? Evelina Määttänen, Saara Lappalainen, näin nähdään näiden kahden naisen välinen uusinta kamppailu Kalevan kisoista. Lappalainen hienosti palasi radoille. Entä mitä tekee nuori Veera Mattila, Vammalan seudun voimajuoksija, joka on painanut jo 2.03 tällä kaudella 800 metriä. Lyönyt nimensä isosti tällä matkalla kansalliseen tietoisuuteen. Mäkien Kiigan, Yhdysvallat, Anne-Mari Niisseen, Tanska, Valentina Rosamila, Sveitsi. Alexandra Bell oli yksi näistä, joka kritisoi hyvin vahvasti brittein valintakriteereitä tuleviin MM-kisoihin ja ihan syystä. Joo, brittien taso on hurja. Siellä on Kiili Hodgsonit lähtien, on Gemma Riikiitä ja Laura Murray ja Elit Bakeria. Ja Bell ei tullut valituksi, vaikka oli olympiakisoissa peräti seitsemäs. Eli erittäin kovat kansainväliset vauhdittajat. Meidän Kalevan kisojen koko hienolle kärkikolmikolle, Saara Lappalaiselle, Evelina Määttäselle ja Veera Mattilalle. Ja ensimmäisen kierroksen tavoiteaika 57,5 sekuntia. Veera perällä lähtee sitä juoksua tahdittamaan. Ja Perällä Lahden Ahkeran juoksija numerolla 11 tahdittaa tätä juoksua. Ja Alexandra Bell juoksee siis numerolla 2. Hänen kannattaa katse siirtää. Ja Evelina Määttänen siirtyy ensimmäisenä tuohon jäniksen taakse. Anne-Mari Nielsen Tanska hänen takanaan. Sitten Alexandra Bell tässä vaiheessa kolmantena. Lappalainen siellä vähän niin kuin jälkijoukoissa. Mattila siellä joukon keskellä jossain. Kun lähdetään viimeiselle kierrokselle ja näin on Perällä tehtävänsä tehnyt ja Määttänen jatkaa vetoa. Mihin tultiin ensimmäinen 400? 57.64, ihan toiveaikataulu. Nyt on rohkea tahti ja nyt sinne vaan Evelina puskemaan tulta vasten. Evelina Määttänen on kyllä hienossa lennossa tässä vaiheessa, kun juostaan takasuoraan ja pystyy tekemään eroa, eikä tuo jälkijoukko ollenkaan tavoita. Hänen takanaan Anne-Mari Nielsenin tanskalaisen askeleet yhä kaikuvat, mutta edelleen Määttänen on tämän kilpailun johdossa. Lappalainen tulee siinä jälkimmäisessä porukassa, samoin tulee Veera Mattila. Sitten alkaa Lappalaisen nousu. Mitä tekee Bell? On tuon takaporukan johdossa. Muut tulevat sieltä ohi, mutta yhä edelleen Evelina Määttänen johtaa tätä kilpailua. On johtanut sitä käytännössä koko ajan. Aluksi oli edessä jänis, nyt ei ole enää ketään. Loppusuora aukeaa, Määttänen yhä johdossa. Minkälaiseen aikaan tässä tullaan? Tullaanko tämän kilpailun voittoon? Lappalainen yrittää nostaa asemia. Samoin Mattila siellä taustalla, mutta Määttänen pitää yhä tuon johtonsa. Nissanen ei pääse nousemaan ja hieno voitto suomalaiselle ja alle 2 minuutin sadasosalla. Katsotaan vielä, mihin tuo aika pyöristyy. Mutta olihan juoksu, kun veti yksin käytännössä 400 metriä ja se on 1.59.99. Hyvin, hyvin harvinainen suomalainen juoksu, että painetaan 800 metriä alle 2 minuutin ja mihin tapaan, missä seurassa, todella kovassa seurassa. Nissen, Keegan, Johnson ovat seuraavat Määttäseltä. Aivan satumainen juoksu tähän seuraan, tähän iltaan. Kerta kaikkiaan huikein kova veto ja vielä kun otetaan huomioon tuo, että tuohon toiseen kierrokseen sinne tuli kovat vastaiset tuulet ja katsos Kimmo Mattila ja Lappalaisen aikoja. Mattila 2.01.12, Lappalainen 2.01.16. Huhhuh, nähtiinkö tässä kaikkien aikojen suomalainen naisten 800 metriä, jos otetaan kolmen kärjen juoksu? Kyllä se kutakuinkin sitä taitaa nyt olla erittäin.